Rakkaat kuulijat, tervetuloa Leilan ja Annukan jouluparaatiin! Seuraavan tunnin aikana valmistamme jouluseimen munakennoista. Tarvitset vain vähän liimaa ja joulusiivouksesta jäänyttä pölyä. Viikon henkilönurkassamme Petteri Punakuono tilittää tuskaisia tuntoja dopingskandaalin jälkeen. Liikuttava selviytymistarina. Joulupukin muori kertoo, mitä on olla 500 pikkumiehen äiti. Tähänkin ohjelmaamme on piiloitettu manteli. Mutta todella syvälle. Muista, että tontut kurkivat tämänkin tunnin aikana. Moi! No terve! Tässä mä nyt oon. Valmiina ja varustautuneena, kato, laitoin matalat kengätkin, niin ei sitten käy niin jalkojen päälle. No niin, korkeissa korossahan voi nilkat nyrjähtää tottumattomalta kompurojalta sitten aamuyöstä, kun kotiin päästään. Tai mihin osoitteeseen sitten kukin tässä menee? No, eiks kaupat me 90 viimeistään kiinni? Eihän tässä kauppoihin olla menossa. Että mä luulen, että jouluostoksille ollaan menossa. Eihän nyt vielä. Joulunhan on aikaa vaikka kuin. No niin, tässä on 4 viikkoa, et pitäis kyllä. Et sitten keskenäs hiplailemaan markettien joulukräisää ja muiden hysteerikkojen kanssa. Tää päivä on työpäivä. Siis sitä kuittien lajittelua vai? Kadullako? Pönttö! Meillä on tärkeä tutkimuspäivä edessä. Ai, oliko sun papas jotain? Ei, mut sun mamas oli varmaan jotain vikaa, kun susta tuli tollanen. Kuuntelen nyt. Tarkoitus on tutustua mahdollisimman moneen olutvupiin ja niiden toimintaperiaatteisiin. Mä olen silmät ja suu ja sä olet kynä ja paperi. Mä olen tehnyt etukäteen huolellisen suunnitelman. Kartoittanut paikat ja laatinut aikataulut, että tää päivä menee mahdollisimman sutjakkaasti. Eli ensin molimalla unisiin, 3 viljan kohon ja sitten niin kuin sitä rataa. Siihen saakka, kunnes kaikki keskustan kuppilat on tsekattu ja ovet pantu säppiin. No, siis miksi? Nyt mä en tajua. Siis mitä sä oikein haluat tutkia niissä? Ethän sä hirveästi tykkää oluesta. No mitäpä sitä ei tekisi oman yrityksensä eteen. Joo, on vaikka kaljaa. Mun ravintolan remontti valmistuu loppuviikosta. Ja sittenhän se on aito oikea olutpubi. Niin. Mutta koska tää olutpupiskene ei oo mulle aiemmin tuttu, niin mun täytyy nyt selvittää, että mikä meininki niissä on. Haastatella vähän asiakkaita ja henkilökuntaakin. Ai niin, no mihin sä mua tarvitset tollasen? Sihteeriksi. Vähän maksaa sulle kuukausipalkkaa. Täytyyhän sun jotain tehdä sen eteen. Ai niin, no tarvitseeks niitä nyt sit kuitenkaan niin montaa pupia kiertää? Eikö se 1 tai 2 riitä? Kyllähän niissäkin on niin kuin jotain näkee. Ei, kun mä haluan tutustua joka paikkaan, että mä tiedän keiden kanssa mä kilpailen. Tunne vihollisesi ja tapas se. Tää on mun motto. Annukka, otatko tällaisen samanlaiseen? Joo, hei, jäitä kans. Joo, jäitä siihen. Okay, hirveä jana. No niin, siinä on sulle. Kiitti. Ja jäillä kyllä tarjoilija ihmettä. Mitä tää on? No en mä osaa lausua. Mene itse kattoo tuo tiskiltä. Jotain tsekkiläistä se taisi olla. Ennen tsekkiläiset niinku kokisto saa tehdä. Siis tää on olutta. Mä luulen, että se on kokisto, kun se oli ruskeeta. Mähän kysyin sulta, että otatko sä samanlaisen? No niin. Enhän mä juo limua ikinä. Se on niin epäterveellistäkin, kun ne on nykyään makeutettu niillä sakramenteilla. Joo, tää jää kyllä juomatta. Ilmanen olut. No niin. Vai et sä pidä nimenomaan tummasta oluesta? No ei tee nyt sille pahaa, mutta niinku jotenkin mun ihan mielestä tässä on kuule aika kiva maku. No niinku olueksi. Niin, kato, mä en oikein tykkää enää käyttää tota alkoholiikaa. Jasso. Ethän sä vaan raskaana ole. Niin kuin mistä? No isästä, pojasta tai pyhästä hengestä. Tai sitten siitä papista, joka sua kiimasena liehittelee. Älä puu kuule Eeliksestä tohon sävyyn, hei. Hän se nimenomaan oli sitä mieltä, että ei vielä. Että tutustutaan ja tapaillaan ja tolla lailla. Niin Mutta että sä olisit ollut kyllä valmis esiavioliseen syntiin, mutta tää Eelis ei. Niin, no kun mä nyt oon tottunut sellaiseen, että viimeistään toisilla treffeillä sit niinku pitäis. Mut onneksi Eelis puhuu mulle järkeä pidättäytymisestä ja niinku muistakin ihan kiinnostavista uusista asioista. Mitäs järkeä semmoisessa pidättäytymisessä on? Kerro mullekin. Mä nyt enää jaksa muistaa, mut siinä oli
Siinä oli jotain niin toisen kunnioitusta ja arvostusta ja tällaisia seikkoja. Mä olen kanssa kuullut noita samoja tekosyitä. Annukka, usko mua. Joko sillä on potenssihäiriöitä tai sitten sillä on pieni. No ei tässä ole noistutusta kysymys. Sitten se ei vaan halua sua. No haluaahan se. No onhan muitakin syitä. Siis henkisiä. Kato, Eeliksen elämän katsomus ei tässä vaiheessa suhdetta oikein seiso. Siis salli niin intiimiä kanssakäymistä. Ette kai te mitään avioliittoa suunnittele päästäksenne panemaan. Ai, sä oot niin karkee. No niin. Tässä kuule puhutaan tunteista. Elämän kolhiman naisen ja aivan ihastuttavan pappismiehen herkkävireisestä suhteen nupusta. Kyllä sä otat aikamoisen riskin, jos sä vasta häiden jälkeen alat sitä nuppua herätellä, että nostaako se päätään. Siinä sitten olet papin kanssa naimisissa. Siitä liitosta ei kuule niin vähän lähetäkään. Voihan asiat tehdä mullakin tapaa, kun sä teet. Tällä kertaa mä haluan edetä suhteessa tässä järjestyksessä, siis ei seksiä ennen avioliittoa. Mä en ole koskaan kokeillut sitä, sehän voi olla vaikka olla kuule, että se toimii ja me eletään onnellisena elämämme loppuun saakka ja mennään taivaaseenkin yhdessä. Eihän suhteen epäonnistuminen voi olla järjestyksestä kiinni, vaan siitä yksinkertaisesta syystä, että sä aina rakastut väärin miehiin. Miten sä voit sanoa, että Eelis olisi mulle väärä, kun sä et ole koskaan edes tavannut sitä? Kuvittelepa itseäs papin rouvana. Hyvästi normaali elämä. Ei ravintolailtoja, ei villejä jatkoja, ei minihameita, ei sinistä luomiväriä. Mitä sulle muuten ei tänään olekaan luomissa? Niin, en mä viti enää niin hirveästi neikatakaan, kun Eelis sanoi, että mun sielun kauneus tulee ikään kuin läpi. Niin kuin. Just joo. Eelis sitä ja Eelis tätä ja Eelis sanoja. En mä viitsi sitä, kun Eelis ei tykkää ja perkele. Ymmärrätkö, mitä sä oot tekemässä? Sä olet tukahduttamassa omaa seksuaalisuuttasi jonkun pihtarin takia ja pilaamassa ystävyyssuhdettasi olemalla tylsä. Niin, nyt mä otinkin kuin tällaista vaaleampaa olutta. Tää on jotain leitseriin. No? Tämähän onkin raikasta. Mm. Mukavan kevyttä. Niin, no pyyhkäsäs toi ylähuulis, kuule puhtaaksi. Ei. Se huulirajaus on tarkoituksella piirretty vähän yli, että tulee ylähuuleen täyteläisyyttä. Mä ajattelin, että vähän ronskimmat huulet sopii tällaiseen bubiin paremmin. No voi olla joo, mutta sitä rajausta ei nyt näy ton vaadon alta. Ai kauhe. Niin, ne pyyhit hyvä, kun sä sanoit. Mä muuten ainakin laitan sitten mun ravintolan vaaritiskille varoituksen, että varo vaahto. Että ei asiakkaiden tarvitse tuntea itseään idiooteiksi vaahtoilla huulella. Mä en nyt sä tiedät, mikä sun kohderyhmä tulee olemaan. Se on miehet. Kaiken ikäiset ja kokoiset. Ai. Ja titteleihin katsomatta. Ikävä kyllä. Niin, että ihan perusjuottola sitten vai? Eihän sen mikään räkälä tarvitse olla. Kyllä mä aion pitää jotain tasoa yllä. Niin, mutta miten sä teet sen? Ethän sä voi pupi ainakaan mitään niinku kravaattipakkoa. No mä haluan omistajana vaatia vaikka mitä. Vaikka puhdas tukkapakko tai vaikka edes tukkapakko. Mut mä voin siis vaatia ihan mitä vaan, mikä mua huvittaa. No, mut kunhan nyt muistat, että täällä liikaa vaatii niitä asiakkailta. Muuten sulla on taas uusi kuppilan profilointi edessä. En mä ymmärrä. Miten mä oon joskus voinut työskennellä jossain pankissa, muistat sä? Muistan. Oli se vaan kauheeta. Se on niin hirveä ruokakin siellä meritossa. Ajattele, mulla oli pomo. Niin. Eikö se ole jotenkin naurettava ajatus? No, koska on. Itse on ihan ilmiselvää päällikköainesta. No, ethän sä koskaan kuuntele muita. Joo, mutta eihän ne pällit sitä koskaan tajunneet. Onneksi ymmärsin ottaa loparit sieltä. Sähän sait potkut. Älä viitsi saivarrella mulla. No, tää yksityisyrittäjyys on joka tapauksessa mulle ainoa vaihtoehto. Ollaan kuitenkin niin älyttömästi visioita ja varmuutta toteuttaa niitä ja rahaa. Mä osaan käsitellä alaisia ja saan hommat rullaamaan. Vakuuttelit sä nyt itsellesi? Miten niin? Ei, kun toi vaan kuulosta sieltä. Ei mun tarvitse vakuutella ketään. Mä saan mun yrityksen nousuun heti, kun ravintolaremppa valmistuu, ja mä saan uuden henkilökunnan palkattua töihin. Uuden? No mitä sä teet sun vanhalle henkilökunnalle? Sehän se just on, katos. Kun ne ei oo tarpeeksi vanhoja. Mä aion passittaa ne sinne kuuluisalle kilometritehtaalle, jos sinne vaan vielä mahtuu.
ehkä jonkun kultaisen kädenpuristuksen joudun suorittamaan, niin ei sitten tuu mitään jatkotoimenpiteitä. Mut mikä niissä tarjoilijas oli oikein vikana? Siis just kun ehti tutustua Pepeen ja Sakuun ja niinku... Eihän tollaset nuoret osaa nykyään esimiestään arvostaa. Ovat vaan niin tietävinään kaiken, vaikka mulla sentään on kokemusta ravintola-alalta. Herranen aika. Milloinkas mä täytin 16 vuotta? Niin kuin 18 vuotta. Joo, mutta mähän kävin niissä jo alaikäisenä. No kuitenkin, mulla on vuosikymmenten kokemus ravintolakulttuurista. Baaritiskin takaa, edestäpäältä sekä alta. Ja silti ne nukkaposket kehtas huomautella mulle asioista, milloin mulla oli väärä lasi viskille ja milloin mä olin muka kännissä. Annukka, ihan näin meidän kesken, niin se Pepe uhkas syyttää mua seksuaalisesta häirinnästä. Eikö se ole törkeetä? Niin, kun sä vaan kokeilit sen housujen etutaskujen syytä. Tiedätkö, niin mä päätin palkata sellaisia kypsiä alan ammattilaisia, jotka ymmärtävät auktoriteettien päälle, kunnioittavat pomoa, eli mua, hallitsevat asiansa ja osaavat käyttäytyä, eivätkä näytä baaritiskin takaa liian nuorilta ja elinvoimaisilta. Sellaisestakin voi asiakas ahdistua. Meinaat sä palkata nyt niinku naisia? Äläkää mä nyt hullu ole. Työtäkö naisten kanssa yhtä helvettiä? Siinä hommat kusee, kun pitää supatella milloin kenenkin selän takana. Ei, ei. Mun työntekijät kuuluvat miessukukuntaan. Niiden kanssa ei tule ongelmia. No joo, että vanhempia miehiä meinaat palkata. Eli sä tällä kertaa katot niitä työtodistuksia, ketkä pelkästään purista peppua ja silitä tukkaa. Joo, joo. Mä ajattelin, että ulkonäkö on poikkeuksellisesti toisarvoinen asia tässä tapauksessa. Että ei kai mun tarvitse himoita koko ajan omia työntekijöitäni. Niin, niin. Ja sehän voi olla, että mä pystyn keskittyä työhönkin paremmin, kun ei nätit simpsakat tarjoilijapojat pyöri ympärillä. Siis keskittyy mihin? No työntekoon. Eikö sä noin katsot? Oletko nyt Annukka saanut merkittyä sinne papereihin noin kaikki olut merkit ylös tuolta liitutaululta? On, mutta noin on kyllä niin vaikeet lausuet. Mä en ainakaan hoitella puhelimitse sitten tilaamaan. Onpa vaikeita. No, kai sä sentään osaat lausua yrgyel? No ehkä osaan joo, mutta mitäs muuta mun nyt täytyy merkitä ylös täältä? Havaintoja. Millaisia ihmisiä, millaisia seurueita, tarjoilijoiden suhtautuminen asiakkaisiin ja kuinka kauan joutuu odottamaan oluttaan, mikä on keskimääräinen aika, jonka asiakas käyttää juomansa nauttimiseen? Ja ottavatko kyytipoikia? Mut siis, eikö tää ihan heteropaikka? Teräviä. Ryyppy, snapsi, napanteri, tiukka. Kuulostaako yhtään tutulta? No toi tiukka kyllä kuulosti. Mut hei, mä oon merkinyt tänne paprulle niinku näitä asiakkaiden kulutuksia, että kuinka monta tuoppia nää on juonut tässä pariskymmenessä minuutissa. Joo, no näytäs vähän, niin mä katson, että millaisiin myyntilukuihin sitä voisi itse päästä. Yksi iso, kaksi pientä tuoppia lähti pois. Joo, se lähti äsken. Joo, kolme isoa tuoppia. Ja naishenkilö. Wow. Kukas tää on? Varmaan joku alkkis. Ja naisissa, kun vielä näkyy niin nopeasti ja ikävästi toi dokaaminen. Mä en tällaisia kapakkaruusuja kyllä halua mun pubiin. Näytä mulle, missä tää ihmisraasu istuu. No. Siis mun selän takana. Voinko mä kääntyä katsoa? Ei, mutta... No mä siis... Okei, mä katson sitten kohta. Hän ilmeisesti katsoo just tänne, vai? No tavallaan, niin... Mä käännyn nyt tälleen vähän niinku... Tukkaa heiluttaa noin. Sillä takana kuka istuu? No kun se oot sä! Se naispurku, vai? No, ihan miten sä haluut ittees kutsua. Siis tää on sun juoman kulutus, mikä mä oon merkannut ylös. 3 tuoppia 20 minuutissa tää on sun. Joo, mut se ei mun naamassa kyllä näy. No ei, mut äänes kuuluu. Joo, mun juominenhan ei oo missään nimessä humalahakuisuutta, vaan mä juon työkseni. No joo. Täytyyhän mun tutustua perinpohjaisesti tähän maailmaan. Eihän tällaisesta pubimeiningistä saa minkäänlaista käsitystä, jollei itse uskalla hypätä täysillä sisään. Okei, mä ymmärrän, että sua kiinnostaa tää skene, mut jos tässä on jotain kierrosta tarkoitus pitää, niin mä luulen, että sä et tajuu seuraavasta paikasta mitään ja sitä seuraavasta vielä vähemmän. Loppujen lopuksi mä saan kantaa sun taksi ja huomenna sä et muista tästäkään paikasta yhtään mitään. Ja sitä vartenhan sä olet täällä kirjoittamassa kaiken ylös.
Ja myöhempää iltaa ajatellen, niin sanonkin nyt heti, että kirjaat vaan tarkkaan kaikki mun huomiot ylös, vaikkei niissä mitään tolkkua oliskaan. Kaikki sekavat irtotavut ja ähinät paperille vaan. Kato, niin mä sitten huomenna tulkitsen niitä ja saan niistä tärkeää tietoa mun yritystä ajatellen. Ai joo, eli tää siis menee valomerkkiä. Totta kai menee, ja sä saat yötyölisät. Ei tarvitse palkasta vinkua. Ja jos mä lähden jonkun miehen matkaan, niin laita sen nimi kans sit sinne paperille ylös ja osoite, niin voit aamulla soittaa mun kännykkään ja kertoa, että missä mä olen ja kenen kanssa. Huomaat sä? Mm? Näilläkin on täällä happy hour. Katos vaan alkaa 3:00. Sais nähdä, miten iloiseksi meininki yltyy. Mun ravintolassahan tulee olemaan happy hour koko ajan päällä. Paitsi sitten 3-6, kun on semmonen niinku very happy hour. Niin. Ei oo tällaista nerolleimausta kukaan aikaisemmin keksinyt. Mm. Tähän tarvittiin ravintoloitsija Leila Makkonen. Kylläpäs muuten olut kerääkin ilmaa vatsaan. Ja kummaa painettakin tuntuu tuolla alavatsassa. Sun täytyy varmaan mennä veskiin, jotta sä oot sitten juonut jo 3 isoa tuoppia. Ai, luulet sä, että se johtuisi siitä? No ihme ois, jos ois muuta. Enpä tullut moista edes ajatelleeksi, kun mä juon ravintoloissa yleensä tiukkoja juomia ilman blandiksia, niin mun ei tarvitse vessassa muuta kuin huulipunaa lisätä ja stringit oikasta. Mut nythän mä oon ihan kusessa. Ei hitto, no oisit mennyt heti, kun mä sanoin, että... Ei, kukaan en mä nyt pidättää osaa. Mullahan on vatsanpohjalihakset loistavassa kunnossa. Vaan tarkoitin sitä, että eihän mulla ole mitään suojamuovia mukana. Mihin tarkoitukseen? No vessanpöntön reunalle tietenkin. Niitä samoja, mitä mulla on kotonakin vieraiden varalta. Ai sä nyt oot ne huomannut. No joo, mut et sä nyt voi laittaa paperia siellä laidalla. En tietenkään. Se mitään estä. Siitä vilahtaa hyvin äkkiä mikrobit ja basillit läpi. Silmän lumetta sanon minä. Sen täytyy olla muovia. Hygieniasta ei kannata tinkiä. Mähän sain kerran sellaista inhottavaa kutinaa maestron vessasta, kun ei ollut suojia mukana. Eikä mun reidet kannatelleet enää Mosen lampaadan jälkeen. Muistatko? Miten mulla meni kuule pakaroiden iho ihan rikki. Mut lääkäri sanoi, että ei se ollut mitään vakavaa. Kyllä mä muistan. Sehän oli vaan asfaltti ihottumaa, minkä sä sait pakaroihis, kun sä raahaudut istualta sen yhden miehen poplarin helmoissa siinä taksiasemalla. Vaikka se nyt oli menossa jo ja sä varoit. Ihottumaa joka tapauksessa, no kun mulla on niin herkkä iho. Mistä mä nyt saan tähän hätään sitä muovia suojaamaan mun herkkiä paikkoja? Hei, oota se. Kato, mulla on täällä kassissa sivan muovipussi. Ootas. Täällä kävin hakemaan sieltä Karjalan piirakoita, kun ne oli siellä tarjouksessa. Saat tämän muovikassin, kun mä ja ehdin syödä ne piirakatkin. Sivan muovikassi. Mm. Lähempänä kuin arvaatka, tosiaan. No, anna tänne sitten. Mutta millä mä tähän pussiin nyt sen reijän leikkaan? Ja olis ollut edes Stockmannin pussi. Enhän mä minkä tahansa merkin takana seisot tai päällä istu. No jos ei kelpaa, niin istu sit vaikka märän päällä. Pakko sen on kelvata sitten. Tarjoilija, saanko mä sakset? Mä olen menossa vessaan. No niin, tässä on nää sakset. Kiitos vaan lainasta. Mitä? No en. Miten se sanoo? Olipa outo tarjoilija. Kysy muuten, että huhtelinko mä ne sakset. Joo, ja kato, haiston niitä, mä näin. Mutta kun on niin hysteerisiä. Mutta hei, onnistuko? Joo, se sivan muovikassi toimi oikein hyvin. Mä leikkasin sen just vessanpöntön reunan mukaan ja että siinä olikin turvallista istua. Ei päässyt pöpöt pesiytyy mun herkkiin paikkoihin. Kiitos, Annukka. Se oli yllättävän hyvä idea ja vielä sulta. Jos se olisi ollut multa, niin silloinhan mä en olisi ollut ollenkaan yllättynyt, niin kuin mä olen nyt yllättynyt. Toi pitää varmaan laittaa sinne niksipirkkaan. Mä oon sinne joskus jotain lähettänytkin. Haluatko kuulla, mitä kaikki... En halua kuulla. Tiedätkö mitä? Mä kelasin tuolla vessanpytyllä istuessani. No, en kyllä osaa yhtään arvata. Niin, katsotaanko, mä olen vähän huolestunut itsestäni. Aina kuule, kaikillahan joskus vuotoo. Mutta onko se pahan hajusta? Ei, kun mä puhun nyt mun sisäisestä elämästä. Epäilet, että sä oot unohtanut tampoon. En!
Mä puhun mun henkisistä ulottuvuuksista ja turpa kiinni nytte. Ja sitä paitsi, miten mulla olisi voinut jäädä tampooni sisään, kun enhän mä koskaan menstruoi, kun mä syön niitä pillereitä. No voihan se olla kondomikin sitten. Minkähän ihmeen takia mä haluan keskustella mun henkisistä ulottuvuuksista ihmisen kanssa, jolla niitä ei ole? Ei, mulla on kyllä kondomeita. No mitä jos vetäisit sellaisen päähäsi ja olisit vähän aikaa hiljaa? No mä en kyllä mielelläni itse koskisi niihin käsillä, kun se haju on niin voimakas. Ei lähe saippua alkaa käsistä. Saatikasit sieltä. Kuuntele nyt mua. Kun mä jotenkin epäilen, että mä olen kammottavalla tavalla vajaavainen ihminen. Kun mä yhtäkkiä tajusin, että mä en ole koskaan kokenut yhtä asiaa, jonka kaikki muut ihmiset on kokeneet. Kaikki? Ai mäkin? Niin. Säkin oot siitä joskus maininnut, että miten ihanaa se oli ja miltä tuntui aamulla herätä sellaisen kokemuksen jälkeen. Mitä sä nyt tarkoitat? Ai mut hei, se oli ihan vahinko. Kato, Risto oli niin kännissä, että silti niin kuin lipsahti vähän. Oi hittola, sen jälkeen en kyllä voinut pari päivää kunnolla istua, mut sanoinko mä sulle, että se oli ihanaa? Kuule, mä puhun nyt lentämisestä. Unessa lentämisestä. Kun ihminen voi kuulemma unessaan lentää ja kokea vapauden tunteen, täydellisen riippumattomuuden ja itsensä hallitsemisen. Niin joo, siis se on ihanaa. Niin. Joo, se on tosi niin. Ihan. Mähän lennän harva se yö. Väliin menen periaatteessa kaupungin yllä siipiin räpytelle ja jonain yönä taas kiidan taivaan halki kuin raketti. Ja joskus vaan leijailen, kun ei ole minnekään kiire. Yleensä sellaisena yönä, kun tiedän, että aamuksi ei ole mitään hyvää aamiaiseksi. Mutta että sanoit sä, että siis sä et ole mukaan koskaan lentänyt unissas. En ole. Äläkä sano tästä kenellekään yhtään mitään. Sitä ei tiedä, millaisia johtopäätöksiä ihmiset tekee tällaisesta lentokyvyttömyydestä. Mä vaan ajattelin, että kun sä oot aina noita unia tutkinut, niin mitä sä sanoisit? Et mistä se voi johtua, etten mä saa ikään kuin ilmaa siipieni alle? Mitä mä nyt tuohon sanoisin, että se sitten suuri? Sano suoraan vaan. Onko mussa joku vika? Voiko sen leikata, paljon se tulisi maksamaan ja jääkö kasvoihin arpia? Tää on nyt sellainen henkisen puolen asia, niin kuin sä arvelitkin äsken. Joo. Ehkä sun alitajunta tuntee olevansa jotenkin kahlittu ja se ei pääse tuntemaan sit vapautta. No miten se on mahdollista? Jos joka ilta sammuu sänkynsä tiedottomana, niin eikö sen alitajunnan pitäisi siitä lähtien nimenomaan olla vapaa seikkailuihin? No joo, mutta kun sekin on niin pelti kiinni. Kato, jos sun alitajunnaltakin menee muisti. Sä paitsi eihän kännis koskaan nää unia. Mitäs unia sä oot Leila nähnyt viimeksi? No vähän näen aina vaan eroottisia unia. Tai sitten kun mä herään, niin mä tajuan, että eihän se mitään unta ollutkaan. Mä oon vaan sammunut hetkeksi. No ton takia sä et varmaan pysty lentämäänkään. Sulla kun on kaksi vaihdetta. Joko sä elät tässä päivätajunnassa umpirealistina, tai sit pikkutunnilla umpitunnelissa. Sun alitajunta ei ole koskaan samaan aikaan sekä vapaa että toimintakykyinen. Mitä mä sitten voin tehdä asialle, kun mä haluaisin niin lentää unissani? Mä oon suunnitellut, että mä lentäisin tästä sinne Norjan vuonoille, kun siellä on niin upeat maisemat ja nimenomaan ilmasta katsottuna. Joo, se on kyllä. No tehtisinköhän mä sen saman unen aikana takaisin, että mä sit jää yhdeksi päiväksi nalkkiin sinne Norjaan ja ihan nakupellenä. Ehkä se onkin järkevämpää laittaa illalla joku tyylikäs yöasu ennen lentoa, ettei joudu siellä Norjassa sitten palelemaan. Niin sun täytyy vähentää alkoholin käyttöä. Siis lentoturvallisuudenko takia vai? Ei, kun siksi, että sun alitajunta yleensä pääsi siihen tilaan. Että se vapauttava lentäminen olisi mahdollista. Kato, niin kauan kun sä menet nuppiturvoksissa nukkumaan, niin sä et koe sitä tajunnan räjäyttävää kaikkivoipaa tunnetta, kun tuuli nostaa sua ylemmäs taivaalle ja tarttuu siipiin ja ne näkymät. Voi vitsi, kuule, miltä näyttää Linnanmäkikin iltavalaistuksessa. Aattele, siis voi vaan pikkasen kaartaa ja hypätä vauhdissa maailman pyörä, eikä kukaan tuu kysyä rannekkeita. Ihminen osaa lentää unissa ja se hurauttaa Linnanmäelle. Mitä kykyjen tuhlausta? Etkö sä ole koskaan lentänyt pidemmälle, ulkomaille? No, oon, siis oonhan mä käynyt yhden paratiisisaarellakin. Ai puissa kasvo ananaksi ja kalat pomppi turkoosin värisessä rantavedessä. Ja se hiekka oli kuin tomusokeri ja jostain kuului kitaran soittaa. Mä laskeudun siihen rantaan, että hiekka pölähti ja lähdin kulkemaan musaa kohti. Ai että. Tiedätkö mitä? Ison palmun alla istui mies soittamassa kitaraa ja
Arvaa, kuka se oli? No sun typerästä ilmeestä päätellen, se oli Brian Adams. Joo, niin oli, niin oli. Ja koska unes on kaikki mahdollista, niin että sillä oli ihan siloset posket, ei yhtään aknearpia. No niin joo, palataan kuule asiaan. Kun mullahan tässä oli ongelma. Niin joo. Et luuletko sä, että mä voisin jotenkin saavuttaa sen lentotaidon, mutta kuitenkin niinku luopumatta alkoholista, vaikka jollain tukevilla psyykelääkkeillä, jotka relaa alitajuntaa? Hei, ei, en mä usko, siis tuskin. Siis lääkkeitä vaan turruttaa. Vitsi. Kyllä se Leila on niin, että jos lennät, niin et ota. Ai niin. No, toisaalta, kun tässä asiaa tarkemmin miettii, niin eihän se lentäminen tänä päivänä niin turvallista ole. Koko ajan tulee koneita alas. Ja kun tämmönen hennompi rakenteinen sironainen lähtee yksin lentämään, niin eihän sen tarvitse olla kuin vähän isompi lokki, niin jo rytisee ja alas tullaan niin, että soi kuin herätyskello. No Leila, hei, mitä sä oikein teet siellä? Anuka. Henkilökunta ei saa huomata. Tällaista toimintaa ei nimittäin katsota hyvällä. No ei varmasti katsota. Siis ajattelit sä yhtään, mitä ihmistä ajattelee susta? Hei, yksityisyrittäjän pitää satsata kaikkensa firmansa. Mut jaella nyt keskellä päivää käyntikortteja joka äijälle. Eihän näin nyt mitään käyntikortteja ole. Nämähän on paljon isompiakin. Nämä on flyereita. Siis mainoksia. Mm. Siis sä jaat omia mainoksias kilpailevassa yrityksessä. No tietenkin. Täällähän ne potentiaaliset asiakkaat on. Mun täytyy yrittää käännyttää tää porukka mun ravintolan asiakkaiksi. Toikin punapaitainen Jannu on kiskonut sellaista tahtia tuoppeja, että mun on välttämättä saatava se ainakin kantaa asiakkaaksi. Mut sehän on ihan kännissäkin. No niin on. Sehän on vaan hyvän asiakkaan merkki. Hei, laita piiloon nyt se flyeri, ettei toi henkilökunta huomaa. Mm. No milloin sä tällaiset oot painattanut? No ite tein tietokoneella ja sit vaan kopiofirmas 1000 kopio ja puolitus päälle. Tää on suora markkinointia. No joo, että ite teit. Tai no siis teetätin itse. Mutta siis itse olen suunnitellut tän mainoksen. Onks tää nyt sit jotain kytkykauppaa, kun tässä on? Mikä? Ihan tavallinen tarjouskuponki. Tällä lipulla saa ison tuopin 15 markalla. No, mutta näinhän se selviää nyt tästä lapusta, kun tässä on vain, että iso toppi 15 markkaa. Mitä hittoa? No kato nyt itse, toppi. Mitä? Edes se U on jäänyt. Mullehan nauraa koko kaupunki. Ravintola operetti leijonan mainoksessa tommonen kirjoitusvirhe. Jäs mitä vahinkoa tällainen tekee mun firman imakolle? Siis perhana, se tietokone jätkä saa maksaa pitkän pennin sössimisistään. No, mut hei, oot sen ihan varma, että se virhe on tapahtunut siellä päässä just tää? Ei ainakaan mun päässä, sehän on ihan saletti. Mulla on tän lappusen originaali muuten jossain tallessa, missä on kirjoitettu asiat just prikuulleen oikein. Täällähän se on. No näytäs, mitä siinä nyt sit lukee. No näytä nytte. En näytä. Tänne. Tulipahan sekin paikka nähtyä. Mitäs mun listassa on seuraavaksi? Kuule Annukka, luessa, kun mulla ihan rivit pomppii silmissä. No, mut hei, kannattaaks täs nyt enää seuraava paikkaa lähteä, kun tuotakin lennettiin ulos? Joo, mut ei mun kondiksen takia, vaan niiden flyereiden, kun ei kilpailua kestetä ollenkaan. Asiakkaalle pitää antaa mahdollisuus valita. Toi on tollasta ravintoloiden monopolia. No, ei kai kukaan halua kilpailla oman ravintolansa hillu ja lupailee ilmaisia tuoppeja asiakkaille. Eiks me Leila jo viimeksi puhuttu siitä, että se ilmaisen viinan tarjoaminen saa luoda loppua, kun, siis, kun se on niin surkea markkinointikeino. Jäkää. Tilaa taksi, niin mennään seuraavaan paikkaan. Tässä on kiire ja mä oon kylmäkin. Ja pitäis vielä ainakin 7 olutpubia ehtiä kiertää ennen valomerkkiä. No en mä kyllä jaksa. No en jaksais minäkään niin, mut pakko se on vetää kellon ympäri töitä. Vaikka Tirsa tekis ihan hyvää tässä vaiheessa. Ehkä mä ummistankin taksissa silmäni hetkeksi. Mennään vaikka parkkiin johonkin 10 minuuttia. Ei, kyllä mä lähden kotiin. Hei, pitää mennä ulkoiluttaa Regina ja ootas paljuskelu. Eiliskin soittaa mulle varmaan kohta ja pyykit oottaa. Hitto, semmonen angoraneulekin on ollut jo likoamassa 2 päivää. Kato, kyllä sä Leila pärjäät yksi, oot ennenkin pärjännyt. Niin, mutta sä et olekaan vielä tehnyt täyttä työpäivää, että älä yritä luikkia velvollisuuksistas. Sitä paitsi sullahan alkaa parin tunnin päästä raksuttaa iltalisa. No alkaa vai? Paljon se on? No,
Ihan, miten sovitaan? 150%. Joo, mutta mä en neuvottele tässä kadulla. Mennään seuraavaan bubiin neuvottelemaan nämä prosentit. Ja eihän tässä montaa tuntia ole niihin yöllisiinkään. Mutta sekin me voidaan miettiä sitten sitä seuraavassa bubissa. No, mä lähden nyt miettimään, mutta että mä en kyllä lupaa mitään varmaa. Älä välitä, en mäkään. Taksi!